Jumalan armoa ja rauhaa ihan jokaiselle. Aloitetaan tämä tilaisuus rukouksella ja aloitetaan sellaisella rukouksella, joka opetti Herramme Jeesus, eli Isä meidän rukouksella. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäivämme leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Onko tämä liian kovalla vai liian sopivako? Ei pysty kahdessa paikkaa olemaan yhtä aikaa, niin vähän vaikeaa miksata samalla täällä. Äsken tosiaan rukoiltiin Isä meidän rukous ja on myös ehtoollinen tänään. Ja mä ajattelin, että mä puhun niiden yhteydestä toisiinsa. Ehtoollinen on hetki, jolloin Jumala pysäyttää meidät, puhdistaa menneen ja kääntää suuntamme takaisin kohti Kristusta. Se ei ole vain muistoateria, vaan suunnan korjausta. Reformaatio on tämä, joka tarkoittaa uudistamista, uudistusta. Niin kuin alussa rukoilemme tosiaan Herramme Jeesuksen opettaman rukouksen, Isä meidän rukouksen. Kun lausuimme sanat, anna meille anteeksi meidän velkamme. Me pysähdymme ja myönnämme rehellisesti, että olemme kulkeneet vikaan. Me tunnustamme, että annat voimamme ja suuntavaistomme ovat pettäneet. Rukouksessa pyysimme myös, anna meille tänä päivänä meidän jokapäivämme leipämme. Ehtoollisessa tämä pyyntö saa syvemmän merkityksen. Emme pyydä vain ravintoa ruumiillemme, vaan pyydämme elämän leipää, Jeesusta. Me tunnustamme, että tarvitsemme häntä pysyäksemme oikealla tiellä. Isä meidän rukous liittää meidät myös ehtoollisen myötä yhteen yhdeksi perheeksi. Se muistuttaa, että emme korjaa suuntamme yksin, vaan koko seurakuntana saman Isän lapsina matkalla samaan kotiin. Kun käymme ehtoolliselle, olemme kaikki samalla viivalla. Siinä ei kysytä onnistumisia, titteleitä tai täydellisyyttä. Ehtoolliselle käydään niin sanotusti tyhjin käsin. Otetaan vastaan se armon lahja, jonka Jeesus on uhrannut Kolkatalla omalla hengellään meidän jokaisen ikisen puolesta. Ehtoollinen on hetki, jolloin Jeesus saa korjata meidän suuntamme. Se ei tapahdu meidän omalla tahdonvoimallamme tai hampaat irveessä yrittämällä. Jeesus vapauttaa meidän harha-askeleemme, epäonnistumisemme ja syntimme. Hän antaa tilalle itsensä puhtauden ja uuden alun. Ehtoollisessa me saamme nostaa katsemme maasta ja omista vioistamme ylös suoraan Jeesuksen kasvoihin. Hän on meidän kompassimme, niin kuin suunnistajakin korjaa suunnistustaan, niin saamme tehdä samoin hengellisesti ja korjata suuntaa
kohti Jeesusta. Hänen rakkautensa tulisi kääntää meidän sydämemme kohti häntä. Ehtoollinen ei pääty siihen, kun olemme sen nauttineet. Se vasta alkaa siitä. Ehtoollisen jälkeen meidät lähetetään takaisin arkeen. Kun suuntamme on korjattu kohti Jumalaa, sen pitäisi myös muuttaa tapamme, jolla katsomme ja kohtelemme lähimmäistämme. Isä meidän rukouksessa on myös jatkokohta, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Tänään ehtoolliseen käydessämme siinä on tarjolla suunnan korjaus, armo, yhteys ja uusi voima. Annetaan Jeesuksen hoitaa taakkamme ja käännetään elämämme suunta yhä enemmän määrin häntä kohden. Aamen. Rauhan tervehdys ihan jokaiselle. Mukava nähdä, että juuri sinä olet täällä tänään. Me lähdemme liikkeelle Luukkaan evankeliumin luvusta 15 ja jakeesta 1, jossa sanotaan näin. Publikaanit ja syntiset tulivat kaikki Jeesuksen luo kuulemaan häntä. Jeesuksen persoona ja hänen sanansa ja se Pyhän Hengen säteily, joka hänestä virtasi, veti puoleensa ihmisiä, jotka olivat tehneet elämässään vääriä valintoja ja kantaneet niiden väärien valintojen seurauksia myös elämässään. Toiset pitivät heitä ja leimasivat heidät sanoilla, he on syntisiä. Toiset olivat publikaaneja, näitä veronkeräjiä, maanpettureita, jotka siis keräsivät miehittäjä vallalle Roomalle veroja. He olivat haavoittuneita silmässään. He olivat kokeneet, kuinka toisten ihmisten teot olivat rikkoneet heitä ja olivat kokeneet myös, kuinka heidän omat tekonsa olivat rikkoneet heitä. Ja he virtasivat Jeesuksen luokse. Kaikki, jotka siinä olivat, niin tulivat kuulemaan häntä. No, tämä ei suinkaan kaikkia miellyttänyt, että juuri tämä ihmisjoukko hakeutui Jeesuksen luokse. Fariseukset ja kirjanoppineet nurisivat. Tämä ottaa vastaan syntisiä ja syö heidän kanssaan. Fariseuksille ja kirjanoppineilla oli täysin virheellinen Jumalakuva. He eivät aavistaneet, minkälainen Jumalan sydän on. Ja he olivat välittäneet eteenpäin sellaista kuvaa Jumalasta, joka ei pidä lainkaan paikkaansa. Ja kun Jeesus kohtaa tämän tilanteen, jossa hän on juuri niiden ihmisten luona, välittämässä heille toivoa ja Jumalan sanaa, joita varten hänet on tänne lähetettykin, kun hän kohtaa tämän joukon, joka ottaa etäisyyttä ja torjuu nämä ihmiset. Ja hän kertoo 3 vertausta, joilla kaikilla on sama päämäärä. Näyttää se, minkälainen on Isän sydän. Ensimmäinen vertaus kertoo kadonneesta lampaasta, miehestä, jolla oli tasan 100 lammasta. Ja kun hän ilmeisestikin illalla, yleensä ne lampaat laskettiin siinä vaiheessa, kun ne tuotiin yöksi aitaukseen suojaisaan paikkaan. Hän laskee ne siinä illalla ja näitä onkin vain 99. Miten voi pitää paikkansa? Laskinko minä väärin?
Ehkä hän nukkuu sen yön ja laskee aamulla uudelleen. Ja jälleen luku on vain 99. Ja hän jättää ne 99 jonkun toisen hoitoon ja sanoo, että mä lähden etsimään sitä, joka eksyi, joka on peloissaan, joka on yksin. Ja jossakin täällä olosuhteiden armoilla minä lähden etsimään häntä. Ja hän löytää, ja kun hän löytää tuo lampaan takaisin, niin pidetään suuret juhlat. Sitten on toinen vertaus naisesta, jolla oli 10 hopearahaa. Ja hän kadottaa niistä yhden ja alkaa etsiä vimmatusti. On mahdollista, ei tietenkään varmaa, mutta mahdollista, että nämä 10 hopearahaa olivat ne myötäjäiset, jotka hän oli saanut naimisiin mennessään. Ja silloin oli ainakin siellä täällä tapana, että näistä myötäjäiskoruista tai myötäjäisrahoista tehtiin otsakoru, joka todisti 2 asiaa kaikille, jotka näkivät tämän henkilön. Todistivat ensinkin sitä, että hän on naimisissa, ja todistivat toiseksi siitä, että hänen elämänsä on taloudellisesti turvattua. Ja jos oli näin ja tuo otsakoru meni rikki, niin se on vähän sama asia kuin me kadottaisimme sormuksemme, joka kertoo, että olemme naimisissa. Kadottaisi sen ja tulisi kyllä aika kiire lähteä sitä etsimään. Ja kolmanneksi, taas ennen kuin mennään kolmanteen, niin kun tuo raha löytyy, niin taas pidetään isot juhlat. Ja kolmas vertaus on ehkä yksi Jeesuksen tunnetuimmista vertauksista, ja sen me luemme kokonaan jakeesta 11. Vielä Jeesus sanoi, eräällä miehellä oli 2 poikaa. Nuorempi heistä sanoi isälleen, isä, anna minulle se osa omaisuudesta, joka kuuluu minulle. Niin isä jakoi omaisuutensa poikien kesken. Muutaman päivän kuluttua nuorempi pojista kokosi kaiken, mitä omisti, ja matkusti kaukaiseen maahan. Siellä hän tuhlasi koko omaisuutensa viettäen paheellista elämää. Kun hän oli tuhlannut kaiken, tuli siihen maahan ankara nälänhätä, ja hän alkoi kärsiä puutetta. Silloin hän lyöttäytyi erään sen maan kansalaisen seuraan, ja tämä lähetti hänet tiluksilleen sikoja paimentamaan. Hän olisi halunnut ravita itsensä palkohedelmillä, joita siat söivät, mutta niitäkään ei kukaan hänelle antanut. Silloin hän meni itseensä ja sanoi, kuinka monella minun isäni palkkalaisella on yllin kyllin leipää, mutta minä kuolen täällä nälkään. Minä nousen ja menen isäni luo ja sanon hänelle, isä, minä olen tehnyt syntiä taivasta vastaan ja sinun edessäsi. En ole enää sen arvoinen, että minua kutsutaan pojaksesi. Tee minut yhdeksi palkkalaisistasi. Niin hän nousi ja lähti isänsä luo. Kun hän vielä oli kaukana, hänen isänsä näki hänet ja tunsi sääliä. Isä juoksi häntä vastaan, sulki hänet syliinsä ja suuteli häntä hellästi. Poika sanoi hänelle, isä, minä olen tehnyt syntiä taivasta vastaan ja sinun edessäsi. En ole enää sen arvoinen, että minua kutsutaan pojaksesi. Mutta isä sanoi palvelijoilleen, tuokaa nopeasti parhaat vaatteet ja pukekaa hänet niihin, pankaa sormus hänen sormeensa ja kengät hänen jalkaansa. Tuokaa syöttövasikka ja teurastakaa se. Nyt syödään ja iloitaan. Sillä tämä minun poikani oli kuollut, mutta heräsi eloon. Hän oli kadonnut, mutta nyt hän on löytynyt, ja he aloittivat ilonpidon. Mutta vanhempi poika oli pellolla. Kun hän oli palaamassa ja lähestyi taloa, hän kuuli laulun, soiton ja karkelon. Hän kutsui luokseen yhden palvelijoista ja tiedusteli, mitä oli tekeillä.
Palvelija vastasi, sinun veljesi on palannut ja isäsi antoi teurastaa syöttövasikan, kun sai hänet terveenä takaisin. Silloin vanhempi veli suuttui eikä tahtonut mennä sisälle, mutta hänen isänsä tuli ulos ja suostutteli häntä. Poika vastasi isälleen, kuinka monta vuotta minä olenkaan palvellut sinua, enkä kertaakaan ole jättänyt käskyäsi noudattamatta. Kuitenkaan et ole antanut minulle edes vuohta, että olisin voinut pitää juhlia ystävieni kanssa. Mutta kun tuo sinun poikasi tuli, tuo, joka on tuhlannut omaisuutesi porttojen kanssa, hänelle sinä annoit teurastaa syöttövasikan. Isä vastasi, poikani, sinä olet aina minun kanssani ja kaikki, mikä on minun, on sinun. Mutta piti hän nyt iloita ja riemuita, koska tämä sinun veljesi, joka oli kuollut, heräsi eloon. Hän oli kadonnut, mutta on nyt löytynyt. Siinä piirretään meille kuva isästä ja 2 pojasta. Tämä nuorempi sanoi, että annapa se osa omaisuudesta, joka minulle kuuluu. Se oli äärimmäisen epätavallinen pyyntö ja röyhkeä pyyntö, koska sehän tarkoitti sitä, että minä toivoisin, että sinä olisit kuollut. Koska perintöhän annettiin vasta kuoleman jälkeen. Tällainen pyyntö ei suinkaan ollut hetken mielijohde, vaan näyttää siltä, että tämä nuorempi poika oli pikkuhiljaa sisäisesti etääntynyt isästään. Oli ajatellut niin, että täällä isän luona oleminen sitoo minun vapauttani ja minä haluan päästä vapauteen. Haluan lähteä täältä pois. Pikkuhiljaa hänen sydämensä oli alkanut kovettua ja hän oli alkanut haaveilla elämästä, joka olisi aivan toisenlaista. Epäterveet haaveet ovat vaarallisia, koska ihminen alkaa ajatella asioita, joita Jumala ei ole hänen elämänsä tarkoittanut ja suunnitellut. Se alkaa vaikuttaa hänen tahtoonsa. Hänen tahtonsa alkaa muovautua niiden haaveiden mukaiseksi. Ja silloin niitä epäterveitä haaveita alkaa seurata epäterveet teot, niin kuin tällä nuoremmalla veljellä. Hän tiesi, että vanhan testamentin säädösten mukaan hän ei tule saamaan puolta isän omaisuudesta. Hän tulee saamaan 3, koska esikoisen osuus oli aina 2-kertainen. No nyt kun isä kuulee tässä vertauksessa tämän pyynnön, niin hänellä on 2 vaihtoehtoa. Hän voi joko kieltäytyä toteuttamasta pyyntöä, tai hän voi toteuttaa sen. Ja siinä isä on 2 välillä, kumpi on parempi ratkaisu. Kummassa on parempi lopputulos? Siinä, että kiellän vai siinä, että sallin? Ja koska hän on kuva taivaallisesta isästä, joka tietää kaiken ja tietää seuraukset, niin hän valitsee toimia pyynnön mukaisesti. Ja me voimme ihmetellä sitä, että miten ihmeessä voi tuon pojan kannalta olla parempaa se, että hänelle annetaan lupa ja isä jakaa omaisuutensa poikiensa kesken. Ja vastaus on siinä, että läheisyyttä ja rakkautta ei voi koskaan pakottaa.
Isä otti mielettömän riskin, kun hän antoi poikansa mennä. Mutta se oli ainoa mahdollisuus sille, että hän voisi joskus saada poikansa aidosti takaisin. Sillä jos hän olisi pakottanut pojan pysymään siellä, missä hän on, kieltäytynyt pyynnöstä, niin hän todennäköisesti olisi menettänyt sen pojan loppuelämäkseen. Nyt hän suostui pyyntöön. Ja kun poika sai rahat, jos tuohon omaisuuteen kuului myös se maa-ala, millä he asuivat, niin sehän jäi tälle vanhemmalle veljelle ja tämä nuorempi sai vain kolmanneksen sitten omaisuuden kokonaisarvosta. Ja heti kun hän sai sen, niin hän alkoi toteuttaa haavettaan, jota hän oli hautonut jo pitkään. Ja hän pakkasi tavaransa ja rahansa ja lähti pois kotoa. Ja jokaisena päivänä hänellä olisi ollut mahdollisuus lähteä takaisin. Mutta hän valitsi joka ikinen aamu herätessään lähteä vielä kauemmas. Lähteä taas kauemmas. Se sisäinen etäisyys, joka hänellä oli isästä, sai konkreettista muotoa päivä toisensa jälkeen, kunnes hän saapui hyvin kaukaiseen maahan. Ja mitä kauemmas hän meni, sitä enemmän hän toimi kotinsa arvoja vastaan. Meillähän kerrotaan, että tuhlasi koko omaisuutensa viettäen paheellista elämää. Ei hänen varmaan ollut tarkoitus lähtiessään tuhlata kaikkea ja tuhota elämäänsä, mutta niin siinä vaan kävi. Hän joutui kokemaan muukalaisuuden pahimmillaan. Ihmiset pitivät eläimistään parempaa huolta kuin hänestä. Hänhän lyöttäytyi sen maan kansalaisen seuraan tämä lähettäneet tiluksilleen sikoja paimentamaan. Juutalaiselle ei voi olla halventavampaa ja alentavampaa tehtävää kuin sikojen paimentaminen. Siathan oli ja on edelleen juutalaisille saastaisia eläimiä. Siitä on muuten ollut arkeologeille aika paljon hyötyä, kun he tutkivat Israelin arkeologiaa. Niin niillä alueilla, joissa ei löydy sianluita ollenkaan, niin siellä on ollut juutalaisasutus. Se pystytään päättelemään ihan vain siitä. Ja sitten jos on paljon sianluita löytyy, niin siellä ei ole ollut juutalaista asutusta tai on ollut hyvin vähän juutalaisia sillä kohdalla. Kun kaikki oli mennyt, oli moraalinen ryhti kadonnut, itsekunnioitus kadonnut, suhde isään ja veljeen lopullisesti poikki, ystävät kaikoneet ympäriltä, niin tämä nuorempi veli teki elämänsä tärkeimmän ja pisimmän matkan. Se matka oli vielä pidempi kuin matkustus kaukaiseen maahan. Meille kerrotaan, että hän meni itseensä. Meni itseensä. Otti tarkasteluun sen, mitä hänen sisimmässään on. Ja se itseen meneminen vaikutti sen, että hän otti vastuun kaikista valinnoistaan itselleen. Minä olen syntiä tehnyt.
Hän lakkasi syyttelemästä isää, lakkasi syyttelemästä veljeä, lakkasi syyttelemästä yhteiskuntaa, lakkasi syyttelemästä koulukasvatusta, lakkasi syyttelemästä kaikkia muita. Ja itse asiassa hengellisen aikuisuuden ja kypsyyden selkeä merkki on siinä, että ihminen kantaa vastuun omista valinnoistaan itse, eikä syytä niistä enää ketään muuta. Ja joillekin se matka on todella pitkä ennen kuin pääsee siihen tilanteeseen, että minä olen vastuussa valinnoistani. En ole voinut päättää sitä, mikä minua tässä elämässä kohtaa, mutta voin päättää sen, miten reagoin siihen, mikä minua kohtaa. Niin hän menee itseensä ja kun hän menee itseensä, niin hän alkaa ymmärtää, että hänellä ei ollut yhtään hyvää syytä lähteä isän kodista. Hän alkaa muistella isän olemusta ja armoa ja laupeutta. Ja hän muistelee, että isähän oli palvelijoitaankin kohtaan, jotka eivät ole verisukulaisia. Äärettömän oikeudenmukainen, tasapuolinen, kohteli heitä hyvin. Ja hän tekee päätöksen. Minä nousen ja menen isäni luo. Ja sanon hänelle. Hän ei siis pelännyt isän tuomiota. Hän ei pelännyt sitä, että kun hän palaa, niin hänet haukutaan pystyyn ja suljetaan pois yhteisöstä eikä oteta vastaan. Hän ei pelännyt, koska hän tunsi isänsä sydämen. Tiesi, että sellaista ei tule tapahtumaan. Ja muistathan koko ajan, että tämä Pertauksen isä on kuva Jumalasta. Vaikka mitä olisi sinun elämässäsi tapahtunut, sinä saat aina tulla kotiin isän luokse. Hän ei hauku sinua pystyyn. Hän ei torju sinua. Hän valmistelee siellä puheenkin. Minä sanon hänelle, isä, minä olen tehnyt syntiä taivasta vastaan sinun edessäsi. En enää ole sen arvoinen, että minua kutsutaan pojaksesi. Mutta ota minut siihen seuraavaksi lähimpään piiriin, niiden palkkalaisten joukkoon. Yksi mielenkiintoinen kysymys on se, että kadonnutta lammasta lähdettiin etsimään. Kadonnutta hopearahaa lähdettiin etsimään. Mutta tätä poikaa ei lähdetty etsimään. Annettiin ajan kulua ja odotettiin, että Jumala tekee työnsä tämän pojan sydämessä. On aika etsiä ja on aika antaa Jumalan tehdä työnsä. Isä kärsi siitä, että poika oli poissa, koska hän rakasti näitä molempia poikiaan. Hän rakasti niin paljon, että hän ei lähtenyt ennenaikaisesti etsimään. Rakkaus sai hänet odottamaan. Rakkaus sai hänet katsomaan kerta toisensa jälkeen ikkunasta, että milloin poika palaa. Ja eräänä päivänä hän näkee tutun hahmon. Kun hän vielä oli kaukana, siis tämä poika, hänen isänsä näki hänet. Tiedätkö muuten, mistä ihmisen pystyy kauimpaa tunnistamaan? Sieltä tuli oikea vastaus, kävelytyylistä. Kävelytyyli on se, mistä ihmisen kauimpaa tunnistaa. Se on jännä, että vaikka kullakin meistä on 2 jalkaa, niin me kävellään melkein kaikki ihan eri tavalla. Ja siitä meidät tunnistaa. Ja voit kuvitella, miten isän sydän
sykähtää. Meille kerrotaan, että hän juoksi. Tunsi sääliä, juoksi häntä vastaan, ja sitähän ei tosiaan juutalainen aikuinen mies arvokkuutensa säilyttääkseen koskaan tee. Ja tämmöisen kuvan maalaa Jumalasta Jeesus. Hän ei välitä omasta arvokkuudestaankaan silloin, kun on kysymys syntisen palaamisesta kotiin. Se on kaikkein tärkeintä. Sulki hänet syliinsä, suuteli häntä hellästi. Ja nyt muista, että tämä kaveri oli haiseva kerjäläinen. Viimeinen asuinpaikka oli ollut Sikolätissä sikojen luona. Oli menettänyt kaikkensa ja vaatteet olivat repaleiset ja kaveri oli likainen. Mikään ulkonainen ei todistanut vielä siitä, että hän haluaa elämänmuutosta. Mutta sisäisen päätöksen hän oli tehnyt. Ja Isä puhdisti hänet. Isähän sanoi, tuokaa parhaat vaatteet ja laittakaa ne hänen päälleen. Pankaa sormus sormeen ja kengät jalkaan. Tuohon aikaan, ja varmaan osittain nykyäänkin, vaatteet viestittivät asemasta ja identiteetistä. Ja kun annettiin parhaat vaatteet päälle, niin se kertoi siitä, että asema perheessä on palautettu täydellisesti. Samoinhan Jumala tekee meille, kun me otamme Jeesuksen vastaan omaan elämäämme. Me emme ole pystyneet puhdistamaan omaa elämämme millään tavalla. Me olemme tulleet Jeesuksen luokse ja meidän yllemme puetaan parhaat mahdolliset vaatteet. Meidän yllemme puetaan Jeesuksen vanhurskaus. Jeesuksen oma pyhyys. Ne vaatteet eivät ole näillä savisilmillä nähtäviä, mutta Jumala näkee ne aina, kun katsoo sinuun. On laitettu parhaat mahdolliset vaatteet, valkeimmat mahdolliset vaatteet. Jeesuksen, Kristuksen vanhurskaus. Pankaa sormus hänen sormeensa. Se oli vähän erilainen kuin meikäläisen sormus. Se oli sinettisormus. Annettiin oikeus toimia Isän nimissä. Annettiin oikeus edustaa Isää tässä maailmassa, vaikka mikään ei vielä ulkoisesti todistanut, että poika olisi sen luottamuksen arvoinen. Mutta tiesitkö, Isä tiesi, että vain luottamus voi kasvattaa pojan siihen kukoistukseen, mitä Isä haluaa hänen olevan. Luottamuksen osoittaminen liian varhain on riski, mutta luottamuksen pidättäminen liian myöhään on vielä suurempi riski. Koska vain luottamus saa ihmisen kasvamaan, vain luottamus saa ihmisen kukoistamaan. Ja Isä osoitti luottamuksen antamalla sinettisormuksen. Ja sitten laitettiin vielä kengät jalkaan. Tuohon aikaan ja paljon myöhemminkin kengät oli vapaan ihmisen symboli. Nimittäin orjilla ja näillä palvelijoilla ei ollut kenkiä. Isä antoi kengät, eli ilmaisi, että hei, sinulla on vapaus. Sinä saat edelleen lähteä, jos haluat. Sä olet vapaa. Mutta nyt poika osasi käyttää vapauttaan oikein. Hänellä oli väärä käsitys vapaudesta silloin aikoinaan. Hänen käsityksensä vapaudesta oli se, että vapaus on vapautta tehdä mitä ikinä haluaa.
kun oikea vapaus on vapautta olla tekemättä sellaista, mikä tuhoaa meitä tai meidän läheisiämme. Ja isä uskoi, että nyt poika, joka tuli takaisin, tulee käyttämään vapauttaan oikein. Vielä 1800-luvulla Amerikassa orjat tekivät negrospirituaalin, jossa laulettiin niin, että all God's children have shoes. Kaikilla Jumalan lapsilla on kengät. Eli kaikki Jumalan lapset ovat vapaita, vaikka ehkä ulkonaisesti olenkin orja isäntäni alla, niin sisäisesti olen vapaa. Ja sitten laitettiin pystyyn juhlat. Oletko koskaan miettinyt, että kenen varoista nuo juhlat maksettiin? Siihen vastauksen antaa se ihan siellä alkujakeissa tätä. Isä jakoi omaisuutensa poikien kesken. Sehän tarkoittaa sitä, että tämän nuoremman veljen juhlat järjestettiin vanhemman veljen varoista. Oletko koskaan pohtinut sitä? Sitten vanhempi veli kuulee, mitä tapahtuu, ja suuttuu, ei tahdo mennä sisälle, mutta samalla tavalla kuin nuoremman velin isä juoksi, niin samalla tavalla isä jättää elämänsä tärkeimmät juhlat kesken ja tulee tämän vanhemman veljen luokse ulos. Hänellä oli elämän tärkein juhla menossa. Poika, joka oli ollut kauan kateissa, käytännössä niin kuin kuollut, koska hänestä ei kuulunut vuosikausiin yhtään mitään. Tulee takaisin ja niistä juhlista hän lähtee pois vanhemman veljen tähden. Tämän vanhemman veljen, joka on aivan yhtä etäällä isästään kuin tuo nuorempikin veli, vain toisella tavalla. Nuoremman veljen etäisyys näkyi kapinana, vanhemman veljen etäisyys näkyi suorittamisena. Ja tässä vaiheessa fariseukset ja kirjanoppineet, jotka kuuntelevat tätä vertausta, tajuavat, että nyt Jeesus puhuu heistä. He luulevat olevansa lähellä sen tähden, että he eivät mielestään jätä noudattamatta yhtäkään käskyä. Mutta siellä takana on ansioajattelu. Minä olen ansainnut. Minä olisin ansainnut, että sä järjestät mulle näitä juhlia. Minä olen ansainnut sen, että olisin saanut vuohen, että olisin voinut pitää juhlia ystävini kanssa. Minä olen ansainnut sen ja sen ja sen. Mutta ansioajattelu ei kuulu Jumalan valtakuntaan. Ei millään tavalla. Koska ainoa, joka meidän tässä valtakunnassa on ansainnut, on Jeesus. Hän ansaitsi lukemattoman määrän ihmisiä omikseen Golgatan keskimmäisen ristin uhrityön ja ylösnousemuksensa kautta. Ansioajattelu sotkee ihmissuhteet. Nimittäin ilmeisesti tämän vanhemman pojan ja nuoremman pojan suhde oli jollakin tavalla etääntynyt jo ennen kuin nuorempi veli lähti. Nimittäin olisihan ollut täysin mahdollista, vanhempi veli olisi lähtenyt etsimään sitä nuorempaa veljeään. Mutta eipä hän vaan lähtenyt. Ei kiinnosta. Koska ei ansainnut sitä, että häntä etsitään. Näyttää, että tämä vanhempi veli kantoi sisimmässään jäätynyttä vihaa, joka nousi pintaan, kun nuorempi veli tuli takaisin ja tälle järjestettiin riemujuhlat.
Ja se ansioajattelu ja se jäätynyt viha, ne esti hänet näkemästä sitä, kuinka hyvä isä oli häntä kohtaan. Isähän sanoi, että sinä olet aina täällä fyysisesti läsnä ja kaikki mikä on minun on sinun. Sä olisit voinut ottaa milloin tahansa niitä vuohia tai syöttövasikoita ja järjestää juhlat. Se olisi ollut kaikki täysin mahdollista ihan milloin vaan, kun olisit vaan halunnut. Mutta sulla oli väärä kuva Jumalasta. Sinä ajattelit, että sinun pitää ansaita se ensin. Ja sitten isä antaa sen, kun isä antoi käyttöoikeuden jo paljon aikaisemmin sen tähden, että hän on isän poika. Toisin sanoen, suorittaminen sulkee silmät Jumalan armolta. Kun me suoritamme, me ei vain näe sitä hyvää, mitä Jumala meille antaa ja haluaa antaa. Me yritämme vain suorittaa ja ansaita. Ja Jumalan valtakunnassa ei ole tätä ajattelua, sitä ei siellä suvaita. Ansio todellisuudesta meidät siirretään armo todellisuuteen. Molempien poikien täytyy tehdä parannusta. Toisen kapinastaan, toisen ansioajattelustaan. Yksi Jumalan mies, Timothy Keller nimeltään, jo edes mennyt, niin totesi näin, että tämän vanhemman veljen piti tehdä parannusta kirotuista hyvistä töistään. Ja hän tarkoitti sillä sitä, että ne eivät olleet aitoja hyviä töitä sen tähden, että niiden motiivi oli ansioajattelu. Minä haluan ansaita jotakin. Hyvät työt eivät koskaan ole kirottuja, kun on oikeasta motivaatioista tehty. Isä kaipasi molempia poikia lähelleen. Ja hän kaipasi myös sitä, että pojat löytävät keskenään yhteyden. Ja Jeesus tuli tekemään juuri tätä. Hän tuli hakemaan, etsimään millä tavalla tahansa hänestä etääntyneitä, kapinan kautta tai suorittamisen kautta Jumalasta etääntyneitä ja tarjoamaan heille armon mahdollisuuksia. Ja hän tuli samalla lunastamien ihmisiä tuomaan lähelle toisiaan. Ja mitä lähempänä ihminen on Jumalaa, sitä lähempänä hän on myös veljeään ja sisariaan Kristuksessa. Ja mitä kauempana hän on Jumalasta, sitä kauempana hän on myös sisaristaan ja veljistään Kristuksessa. Tästä vertauksesta puuttuu kolmas veli. Kirjoitin aikoinaan ihan pienen aliojutun johonkin. Tuhlaajapoika vertauksessa huomiota herättää se, että siitä puuttuu kolmas veli. Tämä ei olisi etääntynyt isästään paeten joko kapinaan tai suorittamiseen. Mikään hänen sielussaan ei olisi mennyt rikki, ja siksi hän palvelisi ilolla, kyeten ottamaan vastaan rakkautta ja rakastamaan. Hän ei vertailisi itseään veljiinsä arvottaen itsensä joko paremmaksi tai huonommaksi kuin he. Hän eläisi tasapainoisessa suhteessa isäänsä, veljiinsä ja itseensä. Tällaista veljeä ei vertauksessa ole, koska sellaista ei löydy ihmisten reaalimaailmasta. Jokainen ihminen on luonnostaan etääntynyt Jumalasta, eläen synnin ja miellyttämisen noidankehässä. Vain turvautuminen Jeesuksen persoonaan, kuolemaan ja ylösnousemukseen avaa pääsyn ulos tästä kehästä. Jeesuksen kautta ihminen astuu armon eheyttävään vaikutuspiiriin. Siellä sekä kapina että suorittaminen alkavat sulaa ja vähetä. Mutta siltikin tässä vertauksessa on kolmas veli. Vertauksen kertoja. Jeesus. Joka antaa kuvan siitä, minkälaista isän kaipaama lapseus on. Jokaisessa Jeesuksen seuraajassa voi olla piirteitä
vertauksen kaikista näistä kolmesta henkilöstä, tuhlaajapojasta, suorittajapojasta, rakastavasta isästä. Mitä niistä sinusta ja minusta löytyy? Ja millä lailla? Rukoillaan yhdessä. Isä, me kiitämme siitä valtavasta armosta, jota sinä ojennat tänäänkin meitä kohtaan Jeesuksen Kristuksen persoonassa, ristin kuolemassa, ylösnousemuksessa. Herra, sinä tiedät, milloin me kapinoimme ja millä tavalla. Sinä tiedät, milloin me suoritamme ja millä tavalla. Kiitos, että sä rakastat niin kapinoitsijaa kuin suorittajaa. Herra, kiitos siitä, että me saadaan rukoilla, avaa meidän sydämemme armolle. Anna armon kohdata meitä täällä tänään. Anna armon eheyttää meitä. Anna armon vetää meitä lähelle Jumalaa ja lähelle toisia ihmisiä. Herra, jos on tarpeen, niin auta meitäkin tekemään se pitkä matka mennä itseemme. Auta meitä ottamaan vastuu omista valinnoistamme, kantamaan se ja tulemaan sinun luoksesi. Herra, auta meitä myös ymmärtämään sun armosi laajuus, että me ymmärtäisimme, mitä kaikkea sinä olet meille lahjoittanut Kristuksessa. Lahjaksi antanut ilman minkäänlaista ansiota meidän puoleltamme. Sinä et edellytä, sinä et odota sitä, sinä lahjoitat Jeesuksen ansion tähden. Auta, että me emme eläisi alle niiden etuoikeuksien, joita Jeesus on meille ansainnut. Herra, kiitos siitä, että sinä olet niin ihmeellinen. Herra, siunaa sinä ystäviä täällä. Herra, kiitos siitä, että rakennat meihin jokaiseen lisää isästä. Anna meille rakkautta ympärillämme olevia ihmisiä kohtaan. Sekä niitä kohtaan, jotka kapinoivat, että niitä kohtaan, jotka suorittavat. Anna meidän olla armon välikappaleita, jotka voimme olla tuomassa ihmisiä sinun luoksesi. Amen.